Tilaa kanava ja jätä tykkäys tälle videolle, niin sä saat hyvää tuuria. No niin, eli morvaan kaikille ja tervetuloa uuden Boomi-videon pariin. Tässä videossa me käydään läpi siistejä hetkiä videolla. Elikkä tosiaan tämän päivän videossa me tullaan yhdessä käymään läpi todella siistejä hetkiä, jotka on tallentunut videolle. Tullaan käymään läpi tyyppejä, joilla on uskomattomia taitoja, onnekkaita hetkiä ja paljon muuta. Ja kattokaa tää video ihan sinne loppuun asti, niin ette missään noita mahtavia klippejä. Nyt parhaimmat klipit tämän videon loppua kohti, eli kattokaa video loppuun asti. Ja jos te olette uusia tällä kanavalla, niin muistakaa laittaa kanava tilaukseen viimeistään nyt ja laittakaa tykkäys tälle videolle ja lähdetään suoraan tämän päivän videon pariin. Toivottavasti te nautitte videosta. Tää tyyppi odotti, että toi paino menee takaisin sen luokse automaattisesti. Tässä pizzassa on todella paljon juustoa. Tätä vahaa voi käyttää, jos haluaa tehdä timanttisia taideteoksia. Uskaltaisitteko te mennä tähän museoon, joka sijaitsee Berliinissä, Saksassa? Tää koira näyttää täydelliseltä kamerassa. Tää kahvimaitotölkki on aika outo. Japanilaiset luotijunat on maailman nopeimpia junia. Kattokaa tätä. Tän eläimen nimi on Peabody ja tää oli hylätty minihevonen, joka löydettiin ja pelastettiin. Tähän sohvaan suihkutettiin semmoista nestettä, mikä aiheuttaa sen, että mikään neste ei tartu tohon sohvaan. Tää tyyppi teki New Yorkissa sijaitsevasta Vapauden patsaasta oman taideteoksen. Näiden tyyppien käsikoreografia on täydellistä. Nää tyypit oli todella pettyneitä tähän jälkiruokaan. Tää sänkyrunko on todella outo. Tää saattaa näyttää ihmiseltä, mutta kyseessä on koira. Kokeilkaa tätä, jos teillä on kipeä selkä. Tää filtteri luuli, että ton tyypin nenä olikin sen suu. Mitä mieltä te olette tästä? Näyttää mun mielestä aika siistiltä. Tää eläin on todella söpö. Tää nuori lumilautailija teki oman biisin. Let's go down this big old hill.
Sotilaita marssii keskellä tietä ja kukaan ei edes kiinnitä huomiota heihin. Tää tyyppi halus pränkkää sen kaveri tolla äänellä. Kattokaa mitä tapahtuu. Tää tyyppi löysi Jadea tai Jade-iittiä todella kirkkaan jään alta. Tää tyyppi löysi pelottavan pellen metsästä, ja kattokaa mitä sitten tapahtui. Klikatkaa nyt jompaa kumpaa ruudulla näkyvistä videoista, niin te voitte jatkaa videoiden katselua. Me nähdään siellä ja tähän väliin se olisi mun puolesta. Moikka!